Se kuva. Pitääpä tarkistaa, että vilkkuu. Joo. Pitääkö kastautuu? Yritetään kylmää. Ei oo kylmä. Mutta tuntuu aluksi silmälle. Tulee vähän kylmää. Nyt tulee aaltoja. Ei. Ja järjellä se ei kovin hyvä. Mä en juuri tästä, mutta musta sormen oikeasta. Mä tuntuu kylmällä, kun on tottunut miten suustu veteen. Joo, tuossa pesti. Mutta painatko hidastaa kattautumista? Mun mielestä helppo jättää. Mulla oli myös toinen vaihtoehto siinä, milloin mä olisin aloittanut. Ei mä vielä odottaa. Mä sanoin sen, milloin mä olisin myös miettinyt sitä kameran kanssa. Mä olisin pitänyt sitä kädessä, mutta siitä ei tullut varmaan yhtään mitään. Mitenkö se vaihtoehto pudotaan veden pohjaan? Sitä se oli kuvannut veden pohjassa. Tosi syvälle. Mikähän se näyttäisi, että pudottais kameran veden pohjaan, että kuvaisi syvällä? Niin, ei tuu se. Joo, mä yritän. Mä en oo vieläkään kastautunut. Mulla on tietysti se kaukosäädi, mutta en mä sitä ottanut mukaan. Silloin olisi voinut, mut mä en tiedä kestääkö se vettä. Mulla on sellainen ranteeseen laitettava kaukosäädi. No niin, nyt alkoi. Mut hei. Okei. Alko. Näin! Ei hokivua! Helppi! Helppo viittä! Tää ei ole ruosia! Hei, ime sinne! Pakoon! Jännä nähdä miltä tää näyttää videolla. Niin laituriikin näkyy ihan vähän videolla. Antaa tulla. Antaa tulla, missä on mun pulla. Antaa tulla. Come on, heitä. Mä oon heittää nyt, kun se menee sinne väärälle laituriin. No heitä tarkasti se osuu. Ohi meni. Oi ei. Joo. Otetaan! Mitä sä teet? Haketaan kette. Sait sen jalan. Ei tarvitse. Sitä kamerasta voi katsoa sen videon pituuden, lukesi kameran näytössä. Miskä? Joo. No, jos haluat sekata, niin katso kameran näyttö, niin siinä on se videon pituus. On sitä järvivettä. Nyt katsotko se kamera videon pituuden? Haluatko? Mitä? Haluatko sieltä? Joo, se näkyy. Koko on! Ei! Asuu. Ei osunut. Eikö? Se näkyy siinä. Se ensimmäinen nolla siinä, niin se on tosiaan tuntia. 2-0 vierekkäin on minuutteja. 3 minuuttia. Okei. Missä se lähellä se kysymys osuu? Kesi ei kukaan samaa. Ei osaa vieläkään. Mä oon mestari ja mitä mulla henkestyttää näin paljon? Älä mene sinne paikkaan. Onpa hyvä järvivettä? Kirsi, onpa hyvä järvivettä? Sääntö, ei koko ajan samaa. Miksei? Meitä kiva koko ajan samaa ja yksi on sellainen. Joo, ei mä mua ei ollenkaan. Ei
sama sitten. Eikö se oikein hyvä laskea 10? Ei varmaan se osuttu muuhun. Sanotaan paljon lämpimälle nyt. Niin. Yritetään loukku vai? 10. Hei! 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sanastunut. Housutta! Joo. 10. No niin, sitä sitä iskää. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ei varrikaadi, se on mua. Se on aina kirkkiä vaan. Ei mua, ei se on sama. No niin. Kehytä laski 10. Ah! Ootko se? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Onks tää jotain riittäviä? Mitä hetken sanoa sulle selikun? Mitä se oli? 3 minuuttia. Niin. No viimeistä se kattaa. Joo. Vale. Onko yksi poltto vielä? Okei. Jos mä... Eli nyt kun on yksi poltettu kirsin jälkeen, niin sitten vai... Lähdetään. Varmaan lähdetään sit samalla pois tekkiin. Ei saa poltettua sitä. Alikkeen. No niin, nyt joo. Siitä me lähtee sit pois. Anna ylös. Kersee. Se ei kyllä viitti puhelimeen koskea märillä sormilla. Kersee. Tää on muutenkin helle. En mä viitti märillä sormilla koskea puhelimeen. Ah. No kyllähän sit tulee märkä läikkä. Lopettiko se kuvauksen? Ei lopettanut. Hei äkkiä!